Semmoista pulloon. Mä kysyin teiltä viime viikolla Instassa, että minkä videon te haluaisitte nähdä seuraavan viikon videona minun kanavalla. Ja 2 vaihtoehdosta tää video, eli 10 asiaa, joita minulle on sanottu, koska olen gootti, nousi sitten muutama prosentin erolla voittajaksi, joten tässä sitä ollaan kuvailemassa. Mikäli et vielä seuraa minun Instassa, niin minä löydyn sieltä nimellä paha.lapsi. Kannattaa laittaa seurantaan, koska siellä pääsee sitten vaikuttamaan mahdollisesti paremminkin tämän kanavan sisältöön. Asiaan! Me saa usein kuulla erilaisia kauhutarinoita siitä, minkälaista kohtelua muut kootit tai sanotaan nyt vaikka erilaisella tavalla pukeutuvat on saanut osakseen ihan niinku ulkonäkönsä takia. Minä olen siinä mielessä onnekas, että minä en ole saanut osakseni semmoista rajua kohtelua kummempaa. Tuo kuulosti vähän väärältä. Rajua syrjimistä kummempaa. Mutta sanotaan, että minullakaan ei ole ollut kaukana se pahoinpidellyksi joutuminen. Muutama minun tuttu on kertonut kokeneensa menneisyydessään sellaista fyysistä väkivaltaa kuin esimerkiksi hiuksista kiskomista tai päälle sylkemistä, mutta minä en ole onnekseni saanut osakseni mitään muuta kuin ihan vaan sellaista sanallista ivaa. Ihan kun sekään olisi mitenkään oikeutettua, mutta kuitenkin. Minä tartuin tähän videoideaan Vatsamielen osoitusnimisen YouTube-kanavan inspiroimana. Ja tällä videolla siis saat kuulla 10 erilaista asiaa, joita minulla on sanottu ihan vaan koska minä on gootti ja näytän tältä. Kansi muuten käyvät tsekkaamassa myös toi Vatsamielen osoituksen 11 asiaa, joita minulle on sanottu kokoni takia, koska minun mielestä toi oli tosi hauska video. Onks noi sun oikeet silmät? Joo, kyllä minä ihan siellä Joensuun keskussairaalassa synnyin silloin 26.4. tämmöisillä mustanvärisillä silmillä ja pinkinvärisillä rastoilla, että Hei äiti, kato mitkä kengät. Hei äiti, tuolla tytöllä on prinsessamekko. Hei äiti, kato, tuolla on pinkit hiukset. Hei äiti, tuolla on prinsessa. mielestäni noi lasten suusta kuullut kommentit on aina niinku ihan mahtavia. Niistä tulee tosissakin hyvälle tuulelle, kun lapset on jotenkin niin vilpittömän aidosti innoissa esimerkiksi pinkeistä hiuksista, mutta sitten jostain kummasesta vanhemmat on aina tuossa tilanteessa todella vaivaantuneita silleen, että älä Mauri tuijota! Ei saa osoitella! Vaikka minun mielestä se on vaan, niinku, se on vaan hassua. Ja niinhän sitä sanotaan, että lasten suusta tulee se totuus, että Hei, anteeksi. Pääsiäinen meni jo. Anteeksi, mut eiks noidat kuulu enemmänkin pääsiäiseen? nämä tämän tyyppiset kommentit on vissiin tarkoitettu semmoiseksi hauskaksi letkautukseksi tai icebreakeriksi, että he, ei ole vielä Halloween, miksi näytät tolta? He, olipas hauska juttu. Ihan naurattaa suorastaan. Mutta minun mielestä toi kertoo vaan enemmänkin siitä kommentoijasta, että sillä ei ole ihan oikeasti kaikki inkkarit kanootissa. Et se on mikään gootti. Toi ei ole goottia. Hei, anteeksi nyt vaan, mut noi ei oo mitkään goottihiukset. No toi ei kyllä ainakaan ole goottia. Mikä gootti se sinäkin oot, kun jotain joululauluja kuuntelet? Jos Martti-niminen henkilö tulisi sulle esittelemään itsesi, että terve, minä olen Martti ja minä olen hippi, niin etä se nyt voi ensimmäisenä olla siinä tilanteessa silleen, että hei Martti, et se kuule voi olla hippi, kun sulla on musta paita, että hipit käyttää kuule vaan luomupellavaa ja valkoisia vaatteita. Tai silleen, että hei Martti, kuule, sinulla ei ole rastoja, että sieltä voi olla hippi, kun kaikilla hipeillä on oltava takuut. Toi on vähän niinku sellaista yleistämistä, että sieltä voi olla gootti, jos siinä näytät tolta, etkä siinä voi olla gootti, jos siinä teet tota, mut siellä oot gootti, jos siinä teet tota, tai sit siellä oot gootti, jos siinä et teet tota. Et se on jotenkin niin sellaista mustavalkoista, että ajatellaan, että tämä on gootti ja tämä on muu maailma. Et ei voi olla silleen, että joku goottihenkilö tykkäisi niinku muustakin kuin vaan siitä stereotyypisestä korpeista ja vampyyreistä, Edgar Allan Poesta, mustasta väristä, loimusametista, ai että loimusametista ja korseteista. Niinku Mutta täälläpä sanotaan, kohta numero 3, gootti polttaa popparitkin mustiksi. Check. voi olla vaikka gootti, joka tykkää jostain My Little Ponyista, tai gootilla voi olla ruskeat hiukset. Ei ole olemassa mitään sellaista sääntökirjaa, jonka mukaan sääntö numero 1 on sitä, että gootti on tätä, ja sääntö numero 2 on sitä, että gootti on tätä, vaan jokainen luo se oman tyylinsä itse silleen ajan kanssa, ja se oma identiteetti kehittyykin pelkästään vaan vuosien mittaan, että semmoiseksi omanlaiseksi kokonaisuudeksi. Voi kultaseni, kun sinä näytät uppeelta, mutta et sinä tuon näköisenä töitä saa. Pitääkö toi jossain vaiheessa kasvaa aikuiseksi, että voipi elättääkin itsensä?
Tässäkin kohtaa ollaan tosi mustavalkoiset. Ihan kun miekin nukkusin tää tämmönen full gothic meikki naamassa ja kävisin myöskin suihkussa tää sama meikki naamassa ja tulisin sieltä suihkusta edelleen meikki naamassa. Minusta tuntuu, että sitten kun siitä pääsee tavallaan siitä goottiuden alkuhuumasta ohi ja siitä kun pitää hirveästi todistella kaikille, että kattokaa kun minä olen näin gootti, minä olen kaikista gootein ikinä, niin sitten alkaa huomaamaan, että miten se maailma toimii ja miten paljon on pakko tehdä kompromisseja pystyäkseen ihan vaan siis elättämään itsensä. Ja minä sanoisin, että työpaikalla on työpaikan säännöt. Minulla ei ole käytännössä koskaan esimerkiksi tekokynsiä, koska oikeasti kuinka moni haluaisi löytää omasta pullastaan tai täytekakustaan palaan tällaisesta tekokynnestä. You can't do it. It's disgusting. Valvotko saatanaa? Haluaisin olla kans gootti, mutta onko pakko palvoa saatanaa? En tiennytkään, että saatanan palvoja voi olla noin positiivinen persoona. Se on aika yleistä, että moni kootti pyhittää omat keskiviikkonsa sillä, että ne tekee takapihalle semmosen pienen ringin ja siinä uhrataan sitten joku 1-2 vuotta. Ja sitten meidän okkultistisessa kalenterissa on myös nämä sunnuntait sellaisia vähän niin kuin pyhäinpäiviä. Että me mennään aina silloin sunnuntai kirkonpolttoon ja sitten me juodaan aina siinä kirkon pihalla semmoista 2 litran tuopista sianverta. Ihan oikeesti. Ilman noita härpäkkäitä olisit meikattuna ihan kauneus kuningatar valiolaatua. Hyi olokkoonsa nollaviistykset on niitä teinilöihin juttuja, että minä en yhtään kyllä ymmärrä, että miten kukka itsensä haluaa tommosia hirvityksiä laittaa. Joo, voidaan kyllä kuule tehdä sitä YouTube-yhteistyötä siun kanavalle, sille jos nää otat pois ja nuo ja nää ja... Mä en tiedä, ajatteleeko tällaiset ihmiset oikeasti sitä, että esimerkiksi tollanen olisit niin paljon kauniimpi ilman tyyppinen kommentti voi oikeasti loukata, vai ajatteleeko hyö oikeasti, että se on jotenkin niinku kohteliaisuus, että joo, että se olisi kyllä niin nätti ilman näitä tämmösiä yököttäviä asioita, mitä sun naamasta löytyy. Siis hyi, mutta nätti oisit kyllä. Tämä viimeinen kommentti on oikeasti musta jotenkin niin naurettavaa, että mä melkein itken, kun me luen tuon kommentin. Ja voitteko kuvitella, että mä oon saanut sen osakseni kasvotusten silleen, että se ihminen, jonka kanssa mä olin kahvilla, se oli vaan sen silleen, että joo, voidaan kyllä kuule tehdä sitä YouTube-yhteistyötä siun kanavalle, silleen jos nää otat pois ja nuo ja nää ja... Arvaatte varmaan, että sitä yhteistyötä ei tullut, eikä oo kyllä tulossa jatkossakaan yhden ainutta yhteistyötä, joka rupeaa asettamaan miulle tollasia vaatimuksia, että minä saan näyttää omalla kanavallani itseltäni. Mitä helvettiä? She like, you can't fuck with me, nobody can fuck with me. Hei! Saanko minä koskea sun hiuksiin? Cyberlocksien kanssa tätä saanko koskea sun hiuksiin kommenttia kuulee vielä enemmän kuin tämmöisen perinteisen takkutukuen kanssa. Mut kyllä tällaisellakin kuulee sitä ihan sanotaan niinku riittämiin. Vielä yököttävämpää se on, jos joku tulee oikeasti koskemaan sun hiuksiin ilman, että se kysyy edes sitä, että saaks koskea hiuksiin. Siitä tulee suoraan sanottuna semmoinen olo, niin kuin itse olisi joku esittelykappale tai joku patsas, mitä voi vaan mennä kopeiloimaan ja hivelöimään ihan niin kuin miten tykkää. Ja siitä tulee ihan super creepy olo. Semmoinen... Enhän miekään mene kenellekään ventovieraalle sanomaan, että hei anteeksi, saaks me silittää sun kalliua? Se olisi jotenkin... Se olisi vaan outoa. How about no? Oi kuule, et sinä tommosella voimakkaalla meikillä itelles mitään miestä saa. Niin. Tähän vois vaan sanoa, että mistä ihmeestä sä oot päätellyt, että me ylipäätään edes tykkään miehistä tai pojista. Ja sitä paitsi kuka ihti ja arvostava nainen oikeasti rupesi seurustelemaan semmosen miehen kanssa, joka ei selkeästikään arvosta sitä tyyliä, mitä itse edustaa, tai sitä ulkonäköä, mitä itse edustaa. Honey, my vagina waits for no man. En oo kyllä koskaan aikaisemmin halunnut lyödä naista turpaan, mutta noitten sun lävistysten takia ei oo varmaan paljon muita vaihtoehtoja. Mulla on noussut ihan niskakarvat oikeasti pystyyn tästä kommentista. Ei siitä ole edes hirveän pitkä aika, kun mä kuulin tän. Viime juhannuksena. 5 vuotta sitten. Ja joo, se ei ollut edes netissä, vaan se oli kasvotusten.
Yllätysbonuksena kohta numero 11. On aina halunnut tietää, millaista on harrastaa seksiä Gootin kanssa. Ja totta kai, tämän kommentin laukassu henkilö on semmonen vähän päälle 50, kulahtanut ja stereotypinen perinteinen suomalainen ukko, pälävi kaljut ja kaljamaat ja kaikki. Salaako hän rakkautensa vai päästääkö sen valloilleen? En usko. Kaikki näitä kommentteja laukonneet ihmiset ei ole välttämättä yrittänyt edes mitenkään loukata. He eivät välttämättä ole vaan tienneet asioista oikein mitään tai sitten ajatelleet sanomisia sen pitemmälle. Minun mielestä on ihan erittäin ok kysyä asioista justiinsa, jos jotain ei tiedä. Ja yleensä minä vastaankin, jos minä vaan suinkin kerkiän, niin yritän parhaani, vaikka minä saankin niin paljon viestiä joka paikassa. Mutta joo. Oot sä itse saanut kritiikkiä tai haukkuja tai jotain tällaisia hassuja kommentteja sun omasta ulkonäöstäsi? Olisi mukavaa jakaa ajatuksia myös muidenkin outolintujen tai syrjittyjen tai kiusattujen tai erilaisten tallaajien kanssa. Jos sä joudut tässä elämäntilanteessa usein solvatuksi tai kiusatuksi sun ulkonäön takia, niin minä haluan sanoa, että onneksi tollasistakin tosi negatiivisista ja raskaista asioista selviää ajan kanssa. Uskalla vaan rohkeasti toteuttaa sitä, mikä tuntuu sinusta just kaikista parhaimmalta, koska meidän ei todellakaan ole pakko kulkea sellaisissa jalanjäljissä, jotka joku toinen on meille jo kirjoittanut, vaan me saadaan tehdä meidän polusta just semmonen omanlainen, ja siitä tuleekin tosi uniikki. Se on todellakin tärkeää, etkä se ansaitse huonoa kohtelua. Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Me nähdään tuttuun tapaan seuraavalla videolla, joten se on. Heippa